Fiat Unothan on perinteikkäästi aika säyseitä kauppakasseja, mutta tää kyseinen yksilö tekee todennäköisesti aika ison poikkeuksen sääntöä. Mutta tänään me selvitetään, että onko se nopeampi kuin tää VRC Polo. En tiedä, mutta lähdetään ottaa selvää. Mä oon Kauppisen Jasu ja tää on Automania. Tervetuloa Automanian uuden jakson pariin. Tänään meillä olisi kisailemassa 2 täysin eri vuosikymmentä edustavaa kauppakassiosaston pirssiä. Ja molemmat näistä taskuraketeista kiskoo eturenkailla ja vaihteet vaihtuu keppiin hämmentämällä. Eli eiköhän tänään saada vähintäänkin tapahtumarikas mähinä aikaiseksi. Perinteistä italialaista kansanautodesignia edustaa vuoden 1989 Fiat Uno. Ja Unoa vastaan asettuu kiukkusin Polo, mitä vuonna 2013 on rahan kanssa saanut. Eli erittäin harvinainen 2-litrasella turbomoottorilla varustettu VRC-malli. Ja tällä kertaa taas vuoros varttimailiin, ensin lentävin lähdöillä ja sen jälkeen paikaltaan. Tää jakso on tehty kaupallisessa yhteistyössä Carlyn kanssa, tsekataan mistä oikein on kysymys. Eli Carly on aparaatti, jonka kanssa pystyy lukemaan vikakoodeja ja myös koodailemaan autoja. Mennään tsekkaan, että miten käytännössä tämä kapine oikein toimii. Eli täältä aarrearkusta paljastuu täysin langaton, näppärä mylpyrä ja käyttöohjeet on tuossa kannessa. Ja täältähän näistä pemareista varsinkin löytyy varsin näppärästä paikasta tää pistokö, sit vaan tuikataan mylpyrä sisään. Eli sit avataan puhelinluurista tää Carlyn näppärä sovellus, päästään valkkaamaan pirssiä ja tänään meillä on BMW 5-sarjaa, vuosimallia 2021. Ei oo M5, mut G3X ja hybridi. Sen jälkeen tuikataan tuosta Connect. Kurkataan tuolta sitten tämän, kun sulla on vikakoodi. Okei, eli nyt on vikakoodilukutuokio valmis ja katsotaan. On siellä muutama, ei vissiin mitään kriittistä kuitenkaan, mutta tästä niitä pääsisi kurkistelemaan. Ja tosta saadaan tyhjennettyä toi vikakoodimuisti. Jos on ollut vaikka matkan varrella tullut jotain vanhoja, mitkä ei ole aktiivisia enää, niin ei jää sit sen pidemmäksi aikaa kummittelemaan. Nyt kun on saatu vikakoodit nollattua, niin voitaisiin vähän tutustua, että mitä muita ominaisuuksia tässä aparaatissa on. Eli tosta me saataisiin tsekkailtua live-dataa, pystytään pikku koodaushommikin tekemään. Esimerkiksi turvavyö, merkkiääni, piipitys, sen saisi tämän kanssa pois, mitä missään tapauksessa ketään ei ota pois, koska turvavyö tähän kuuluu käyttää. Ja sitten tämän kanssa saa myös start and stop toimintoa muokattua, ilmeisesti otettua kokonaan pois käytöstä. Onpa kyllä näppärä kapine. Ja onhan tämmönen näiden nykypäivän autojen kanssa touhutus ihan ehdoton, ettei tarvii joka kerta mennä johonkin pajan luetuttamaan vikakoodeja. Ja meidän tilaamaan omassa kans mycarly.com ja muista käyttää koodi Automania, niin saat 15% alennus. Ja sieltä siis löytyy 2 pakettia, basic-versio, mikä sisältää tämän pelkän murkula, ja sitten on Premium-paketti, joka laskutetaan kerran vuodessa, niin sillä saa sitten täydet ominaisuudet käyttöön. Ja sitten ei muuta kuin takas kiitoradan katselemaan, että millainen kisailuissa käy. Ennen kuin ryhdytään sen enempää höntyilemään, niin otetaan pikku haastattelut näiden silakkapurkkien käskyttäjiltä. Valkoista rallipoloa käskyttämään on saapunut uusimaalainen herrasmies. Morjesta Jarno. Moro Jasu. Mitä johtaja? No, ei tässä kurjuutta kummempaa. Noniin, kaikko on reiras. Kaikko on. Keli on mitä mainio ja... Kisaamaan vaan kun pääsis vai? No, sitä odotellaan. Kyllä. Minkäs auton kanssa tänään sitten kisataan? No, tää on tää Polo RVRC 2013 vuosimalli. Semmonen kohtuuharvinainen Suomessa, että 23 kappaletta niitä on tuotu ja tää on nyt yksi niistä. Okei, eli vähän spesiaalimpi Polo. Ja minkä verran teho Polossa on? No, siinä on tehtaalta 220 ja nyt siitä on kutiteltu pikkusen enemmän, mutta jääkö arvotukseksi paljonko? Okei, mutta kuitenkin huomattavasti enemmän kuin vakiona. Sanotaan näin. No niin, jätetään se siihen. Ja edestä vetää. Etuveto, ei ole mekaanista lukkoa, että se vähän niinku rajoittaa menohaluja, mutta kyllä se ihan hyvin liikkuu. Varmasti. Manuaali, boksi. Manuaali tietenkin, se on mun mielestä ainoa oikea tommoseen kisavehkeeseen. Se on, ajajan laatikko. Kyllä. Ja ilmeisesti olet jossain radalla käynyt jonkun verran tämän kanssa pyörittelemässä. No joo, Vantaan pikkuradalla ollaan käyty pyörimässä autokerhon kanssa ja siellä on kyllä kiva mennä tällä pienellä vehkeellä. Varmasti. Ketterä ja vikkelä. Kyllä. Mitäs luulet, että päivän kisavastusta vastaan tulee käymään? No kyllä mä ensin olin sitä mieltä, että eihän siitä mitään tule itellä siis, mutta kyllä mä nyt on sitä mieltä, että ei tänne niin kuin häviämään tultu, että voitto kotiin ja jos ei näin käy, niin sitten nöyränä nuollaan haavat himassa. Näinhän se. Eiköhän siitä hyvät mittelöt saada aikaisemmin. Kyllä saada. Ei muuta kun tsempit vetoihin. Kiitoksia. Ja rankasta viritettyä tummanpuhuvaa Fiattia rankasemaan on saapunut varsinaissuomalainen isäntä. Morjesta Juha.
Mores. Mitä mestari? Mitäs hiiliministeri? Ei tässä. Mulla on kaikki hyvin. Joo niin. Uunon kanssa tänään kisataan vai? Joo, niin, kyllä. Tarkoitus olisi. Niin, toivotaan niin, että päästään tuonne maaliviivalle. Eiköhän, tavalla tai toisella. Joo. Mitäs kertoisitko sä hiukan tarkemmin, että mikä tämmönen Fiat nyt sit on? Se on Turbo Uno, vähän isommalla koneella. Okei. En mä nyt oikein muuta tiedä. 80-luvun lopusta. Joo. Minkä verran voimaa suurin piirtein? 250 hujakoilla. Siellä kinttailla. Niin. Mitäs tässä on vakiona ollut? Nyt on jotain 70 heppasiakin. Joo, on. 45 heppasia niitä on, joo. Ne on hyvin. Okei. Mutta tosiaan, ja turbokone. Joo, kyllä. Tai siis tää on vaparikonetta saa. Okei, mutta turbokin. Joo. No niin, kyllä. Tää on tää normaali juttu aina. No niin, Vakio hilutin. Perinteinen. Joo, pellolle vaan. Joo, ja etuvetomanuaali. Joo. Kyllä. Ja vissiin ei 1000 kiloa paina. 8,5. No niin, Ei tonni. Kohtuu kompakti. Joo. Mitäs luulet, että Poloa vastaan tulee käymään? Kyllä siinä varmaan ihan hyvin käy. No niin, jollekin ainakin. Niin, kyllä. Näin se. Pian me saadaan vastauksia näihin kysymyksiin. Ei muuta kuin tsempit. No niin. Kuulostellaan tähän väliin, että millain pienet pirssit rääkyy. Kyllä ropisoo pirteesti. Sitten vaan dopit rattimiehillä, ne on kuskit virkeinä vedois. Voi. Oi jätkä minkä teit. Miksi sä tulit tänne? En tiedä itsekään. Ja sitten ei muuta kuin lentävien lähtöjen pariin, jotka tarjoaa Futured Rivalia, vähän käytetyt autot, omaksi tai yksityisleasingillä. Aloitusnopeudeksi sovittiin 30 kilsaa tunnissa. Katsotaan kuin käy. Sinne näipys. On 30 aika konservatiivisen näköinen vauhti kyllä. Mut hyvin poistuu. Ekas lähdös Polo nykäsee heti viivalta keulille ja säilyttää johtoasemon maaliviiva lasti, jossa ero on jo muutaman auton verran. No niin, eka kiskasu naulattu. Joo, nyt on niinku pahin edestä pois, että tää yksi veto voitettu. No niin, eli Polo otti päänahan tästä. Polo vei joo, että vähän näytti toi alkunopeus olevan niin pieni, ettei meinaa ihan herätä vielä, mutta Aivan. katsotaan seuraava. Mikä pykälä sulla oli? Kakkonen oli. Kakkosen kanssa? Joo. No niin, ja hyvin lähti kipittämään siitä. No kyllä se sitten, kun se sai vähän painetta tonne, niin Kyllä. Kerkis mitään kurkkimaan minkä verran on? ei todellakaan kerkeä. Sen verran katoin, että Fiatti tulee ihan vieressä, että nyt täytyy keskittyä vaan menemään. Niin se kuuluu. Ja eli siis tiukkaa oli taistelu. Oli se mun mielestä ainakin tiukkaa. Kyllä. Loistavaa. Eiköhän mennä seuraavan kimppuun sitten. Kyllä mennään. Yes. Murheellinen Fiatti-mies vai? Kyllä. Hiukan tuli tukkaa ekas vai? Kyllä se sieltä. Toivottavasti ei nyt koko ajan käy näin. Joo, tuskinpa vaan. Mikä vaihde sulla oli lähdös? Tai viivan kohdalla? Oisko kakkonen ollut? Okei. Ja siitä vissiin hetki meni ennen kuin alkoi paine nousemaan imusarjassa. Menee siellä. Kyllä. Ja mut kuitenkin vissiin aika tiukka tohina. Oli. Noniin, mites seuraavaa vetoa? Haluisiks muuttaa Ei mitään kannata muuttaa. Mulla ei vaan vetoi ylhäällä. Haukuttaa laihalla. Saman reseptin kanssa seuraavaa? Joo, sitä vaan. Se oli ihan hyvä. Ei mitään, jatketaan. No, Kiitoksia. Eli ei sit muuta kuin saman reseptin kanssa seuraavaan lentävään lähtöön. Hyvin ne 2 pientä kindermunaa häviää tonne horisonttiin.
Ja tälläkin kertaa Poolon startti on tulinen ja Uuno jää keräilemään kattilaan painetta. Ja lopputuloksena Poolo säilyttää alussa kirityn kaulan maaliin asti ja ottaa voiton kotiin tästäkin vedosta. Nostetaan sitten viimeiseen lentävään aloitusnopeus 40 ja katsotaan, että olisiko sillä vaikutusta lopputulokseen. Nyt näytti Uuno lähtemään vähän pirtsakkaammin. Ja kyllä vaan näyttäisi 40 lähtö olevan suotuisampi Uunolle. Tälläkin kertaa Poolo ottaa pienen kaulan heti startin jälkeen, mutta eipä mene kauaakaan, kun Fiatti hiippailee vierelle ja aina ohi asti. Ja 400 metrin päätteeksi tiukka mähinä päättyy Uunon voittoon. Hallota! Allota! Lentävät lähdöt suoritettu. Joo, juman kautta. Tuo 40 sopi näköjään paremmin tuolle Uunolle, että taisi tulla tukkaan tuolla ihan lopussa. Okei, eli osat kääntyi, mutta ei vissiin niinku mikään suvereeni ollut kumpaankaan suuntaan. Ei ollut suvereeni, mutta se jännästi kyllä niin kuin se kiipi tossa, mitähän siinä olisi ollut varmaan 130 vauhtia, niin se lähti meneen niin kuin tuli huti. Et siinä kohti alkoi hiiviskelemään ohitte. Kyllä, on raju laitettua kyllä. Tiukkaa mähinää. Seuraavaksi sit paikaltaan lähtöjen pariin. No niin, kermat viimeisenä. No näin se on. Ei muuta kuin lähdetään suorittelemaan. Jep. Kiitoksia. No niin. Lähtikö se vähän rauhallisemmin viivalta? Kaveri vai? Niin. Ei, jos sä sitä mietit. Ei se sul mitään siimaa antanut. Kyllä mulla tuli semmonen olo, että se alkaa vähän simakennosti. Se alkaa kato Fiatti heräilemään vasta. Mä luulen, että joo, se heräämiset ykseen. Joo, mennä niin. Nyt tuli niin viimeisestä voittohimaa. Mitä tossa on 450 heppaa vai? No ei no, Sanotaan, että 100 ja 1000 väliin. Joo, tai kyllä jotain. se menee. Mutta joo, nyt vissiin oli aika tiukka jälleen kerran, mutta tällä kertaa oli Uuno ensimmäisenä maalissa. Joo, mä sain vähän kiinni, joo. Kyllä. Ja oliks taas lähtö ykkösen vai kakkosen kanssa? Joo. Noniin, seuraavaksi sit paikalta lähtee pari. Joo, hyvä. Lähdetään suorittamaan. Olipa hirmuiset lentävät lähdöt. Näitten perusteella on kyllä ihan mahdoton sanoa, että miten paikaltaan vedoista tulee käymään. Mutta eipä se ole muuta kuin vehkeet viivalle ja lähdetään selvittää. All right. Valmista. Paikallainen. Valmiin. Nyt. Jumat säkeen ne lähtee hienosti. Ja ekas paikaltaan lähdös molempien reaktioajat ovat optimaaliset ja pikkuautot poistuu viivasta täysin synkassa. Ja erittäin intensiivisen kissahiirileikin päätteeksi Uuno ottaa täpärän voiton kotiin. Eka paikaltaan veto kiskastu. Kyllä jännitti. Ja sen huomasi kyllä tuossa sutimisesti, että ei ollut ihan kohillaan. Hiukan taisi jo pidot olla hukas, mutta ei se nyt mikään ripulipaska huonon näköinen startti ollut. No ei, jännityksen tasoon nähden ihan ok. Joo, ja ilmeisesti oli todella tiukka vääntö. Oli todella tiukka ja jälleen kerran niin joudun vähän syömään sanojani, mutta onpas vielä pari vetoa. Vielä on aika. Mikä pykälä oli pesässä tuolla maaliviivassa, muistatko? Kyllä Nelosta tarjottiin jo. No niin, kyllä. Lähdetään koittaa uudestaan sitten. Näin tehdään. Yes. Komiasti ampas Uuno viivasta. Joo. Ilmeisesti startti onnistui hyvin, pykälät löytyi. Ei siinä niissä mitään ole. Kato, tuttu auto tää on. No niin, kyllä sitä on. Siihen on tuntumaan haettu. Ei tämmöisistä merkeistä. Niin. Lähinnä kaupunkiajoilla. Niinpä tietysti. Kyllä siinäkin oppii. Kyllä. Ja Uunolle taisi tää erä mennä. Joo. Se vähän, mä en tiedä, mun rupes hirvittää siellä lopussa. Mulla oli vaikka vähän
yli 100 se jo aika reilusti varmaan. Joku 100. Ei mä tiedä, mutta tää on niin kamala auto. Tämä ei ehkä ihan luotu mihinkään 2 markan vauhteihin kyllä. Joo, ollaan vielä kaukaa siinä kyllä. No niin. Koitetaanko uudestaan vielä? Yes. Sitten ei muuta kuin pirssit uudestaan viivalla ja toisen paikaltaan lähdön pariin. Valmista! Valmiit! Tulisesta ampasee pikkuautot viivasta. Kyllä tavattoman tiukkaa on. Oho, mitäs nyt? Tokas paikaltaan lähdös molemmat saa onnistuneen startin ja pitkän tohinan päätteeksi Fiatti sylkäsee sankan savuverhon hiukan ennen maaliviivaa pihalla. Mahtaakohan olla jotain suurempaakin probleemaa tiedossa? Mennään selvittämään. Jotain nyt vissiin meni rikki. Jotain pientä. Okei. Jotain pientä öljynvaihtoa varmaan tuli. Öljyt sylkäsi jostain ulos, mutta vielä ei ole selvinnyt tarkemmin mistä. Ei se varmaan nyt äkkiä selviä. Kävikö se kuitenkin ihan niin loppuun asti, että se ei sammunut kone siihen vai? Yksi pyttyset tippui pois. Yksi pytty. Et varmaan puhalsi männärengaspöydät poikki ja sit sieltä oli öljytikku lentänyt tonne noin. Okay. Eli sen verran ne Grande-osaston Grande Finale. Grande Finale niin problem kuitenkin, eli kisailut nyt loppuu tähän tältä päivältä. Ei varmaan kannata ajaa tuolla. No ei. Mitä sä me oot tuolla? Ehkä meidän on parempi puhaltaa tässä kohtaa. Öljyimeytysmattoa ton alle ja jos lähdetään kokeilemaan. Eikö se uudet liemet sisään vai vetoja? No ei kyllä se. Ei, mutta sitten jos ei siellä ole liemiä, niin ei se sylje niitä uloskaan. Näin se on. Niin. Pääsepähän taas vähän rakentamaan. Niin pääsee tekemään. No joo, mutta onneksi se nyt tuli toisteksi viimeisessä vedossa, että saatiin lähes kaikki suoritettu alta pois. Niinpä. Joo. Pitäisikö mennä harjoittelemaan vähän rakentamista? Niin, kotitalliin nykertämään sit kuntoon. Niin, ja tekisi vähän samoin, että kestäisi kasassa. Ei se välttämättä pahitteeksi olisi. Mitä, olisiko se peilistä löytyy joku vastaus? Tiedän näistä. Mulla ei ole vastauksia tähän kyssäriin, mutta ainakin omissa vastaavissa tilanteissa aika usein se löytyy sieltä peilistä ongelma. Mutta tämän päivän kisat tuli siinä ja tiukkaa taisi olla joka veto. Joo. Mikä muuten sitten niinku ylipäätään kisailusta päällimmäisenä fiilikset? Ihan kiva. Kyllä oikeasti kiva katsoa toisen auton vähän takavaloja. Saa sitä, sitä perspektiiviä siihen hommaan. Näin se. Joo, näin on. Ja vissiin pääsi pari kertaa itsekin näyttää niitä takavaloja. Niin, no tuuri joskus käy. No näinhän se. Ei mitään hei. Kiitokset kuitenkin, että kävit kisailemassa ja eiköhän se siitä vielä kuntoon tuu. Tulee. Valitettavasti tällä kertaa kisailut loppuu hiukan ennen aikojaan, mutta eipä tuo niin justiinsa, semmoista se motorsportti välillä on. Mutta lähdetään sitten tsekkaamaan, että millaisia lukemia ne V-boksit oikein on kerennyt kirjaamaan ylös. Ja etuvetoisten varttimailitaulukolla Uno on tänään nopeampi ajalla 14,11 sekuntia ja pienenä huomiona Fiatin varsin vaatimaton loppunopeus johtuu ainakin osittain kuskin himmaamisesta juuri ennen maaliviivaa molemmilla vedoilla. Ja Polo on tällä kertaa vain muutaman sadasosasekunnin päässä ajalla 14,13 sekuntia. 0-100 taulukolla Polo on puolestaan nopeampi nykäisten ajaksi 6,25 sekuntia. Ja eipä paljon hitaampi ollut Unokaan, jonka ajaksi merkataan 6,40 sekuntia. Ja hei, meiltä on silloin tällöin kyselty, että onko nämä varttimaille ajat OneFoot rolloutin kanssa vai ilman. Hyvä huomio, ja nämä tosiaan on ilman OneFoot rollouttia, eli ajanotto alkaa heti kun auto liikkuu millinkin. Olipa jälleen kerran tapahtumarikkaat mähinät. Toivottavasti Fiat-kuski saisi nopeasti vehkeensä takas nippuun, niin pääsisi jatkelemaan kesäajeluita. Nyt ei muuta kuin ensi video. Se on moro!